Ammukset. Kun johtaa Hinaja-laivastoa, pitää olla valmis ottamaan minkä työn tahansa. Eräs vaikeimmista ja vaarallisimmista tehtävistä on kuljettaa laivaston ammuslaivoja. Sinä kyseisenä päivänä Herkules oli hinannut laivaston Krakatoa-alusten rannikolla sijaitsevasta tukikohdasta. Yleensä kaikki on normaalia ja turvallista rutiinia, mutta tämä oli ollut tosi rankka matka. Lisäksi Herkules joutui sietämään Sininokkan laivaston virkaintoista Hinajaa. Huomio, huomio, huomio! En huomioi mitään. Valmista tuli. Olen lähdössä. Et ennen kuin olen tehnyt tarkistuksen. Tarkasta mitä lystäät, minua tarvitaan muualla. Laivasto määrää täällä, tottele niitä. Odota kunnes olen suorittanut tarkistuksen. Minä noudatan kapteeni Tähden määräyksiä. Älä yritä komennella minua. No, sepä nähdään. Odota. Pysy siinä, missä olet. Tämä on käsky. Näkemiin. Höyttäri siviili. Hommaan sinut laivaston saattueeseen jonain päivänä ja opetan sinulle pari asiaa. Silloin opit noudattamaan määräyksiä. Koko Sininokka. Hänen määräyksensä ovat tähkähulluja. Se hölmö noudattaa määräyksiä eikä käytä tervettä järkeä. Minullakin on ollut toraa hänen kanssaan, Herkules. Pitäkää nuo pojut linjassa. Hän huutaa, ikään kuin en olisi tehnyt tätä hommaa ennen laivastelua. Raportoi minulle, kun olet valmis. Hän sanoo, hän pitää minua liian vanhana tähän työhön. Harvaa, mitä he tekevät. Lastaavat ammuksia ja ottavat bensaa samalla laivalle. Todella vaarallista hommaa. Minä aion mennä lepäämään jollekin viileälle telakalle. Tämä oli rasittava hinaus ja olen vähän poikki. Pitäkää ne linjassa suorina kuin merisoltu tojennuksessa vilkaisen niitä tehtyäni tarkastuksen. Meidän pitää tehdä yhteistyötä. Ohoi siellä! Sinä, punainen alus. Kerää palopromoja. Suorittakaa paloharjoitukset alueella nyt! Pysyn lähellä. Odotan käskyä siirtää vanhaan sataan. Se käsky on peruutettu. Minä olen vastuussa täällä. Paloharjoitus täällä nyt. Tuliko selväksi? Nyt liikkeelle salamavauhtia. Heti paikalla. Kuten haluat. S-joukko oli joen yläjuoksulla ammustehtaassa. He olivat siellä hakemassa ammuksia laivastolle. Se oli hyvin vaarallinen tehtävä, mutta erittäin rahakas homma kapteeni Salamalle, joka oli pannut Sorranin vastuuseen työstä. Kuulkaa nyt te kaksi. Tämän hinaaminen on hankalaa. Sak! Lähden ensimmäisenä, äläkä viittaa tähtilaivaston porukasta. Näytä niille, etten pelkää räjähteitä. Mutta jos he tulevat liian lähelle... Räjäytänyt aivan tuuliin! Joo, mutta sireenilläsi pelhe. Ethän tee mitään tyhmää. Sinun ei tarvitse olla uhkarohkea. Selvä, Sorran! Ja varo sitä laivasta näksyä Sininokkaa. Tehtäväsi on toimittaa tuo promo suoraan Trampel Krakatoaan. Jos Sininokka antaa muita käskyjä, älä tottele häntä. Käske kääntää minun puolellin. Muista pitää varoituslippu näkyvissä. Sepedeus lähtee seuraavana. Sinokka sanoi olevansa pomoja, että minun piti totella hänen käskyjään. Sinä olet minun alaiseni, muista se. Muistan kyllä. Riutukaa surusta, tähtiporukka. Haha. Tämä on ihan helppoa. Hoi siellä! Sinä siellä öljyproomun kanssa olet tielleni, olet ilman lastia, en tykkää sellaista, joten vauhtia nopeasti liikkeelle siitä, tämä käsky. Ei senkin laivaston ääliö. Naarmutit harkitusti ihkautta proomua. Annoin käsky siirtyä pois tieltäni. Tässä satamassa on kurittomien porukka, jonka kanssa olen tehnyt töitä. Jos käsken teitä lisäämään vauhtia, niin teette sen heti paikalla. Menikö kaaliin, jos haluan naarmuttaa jotain alusta, niin teen sen. Teidän tähtilaivastossa on jo korkea aika alkaa olla nimenne veroisia. Lisätkää nyt höyryjä ja liikkeelle siitä. Vauhtia, aivan minä haluan lisää vauhtia. Vai voi, tule takaisin. Pimeä lankesi äkkiä, sataman valot auttoivat isoa Mikkoa siirtämään räjähteet laivaston Tramperi Krakatoa. S-joukko oli ankkurissa. Kaikki olivat varuillaan vaarallisen lastensa suhteen paitsi Sorran, jonka lastia juuri purettiin. Vähäinenkin viime hetken lipsaus saattaisi aiheuttaa suuronnettomuuden. Olen iloinen, kun pääsen eroon tästä lastista. Huomio!
Minuako tarkoitat? Juuri sinua! Siirrä proomusi minun lastini, puretaan ensin. Proomua, että puretaan räjähteitä, ei pitäisi liikuttaa! No lopettakaa purkaminen, Iso Mikko, työnnäpä koukkusi proomuni, minä olen etuoikeutettu nyt heti. Mitä on tekeillä? Aikataulun mukaan minä olen seuraava. Tiedän sen, mutta... Minun proomuni pitää purkaa lastista, pitää totella käskyjä. Minä en antanut niitä. Kapteeni Tähti antoi. Tulen sivullesi. Minun jälkeni siirry syrjän päästä minut läpi. Sininokka, pysy siellä, tuo ankkurissa oleva proomo vaarallinen. Älä alamääräile, jos haluan liikkua, niin liikun. Käskin sinun siirtää sitä. Senkin tankki. Voi ei. Käynnistäkää koneet äkkiä. Eikä minä ole pomo, pysykää paikoillanne. Ei onnistu siellä, mitä tuossa proomussa on. Pois sieltä se räjähtää. Käskin teitä pysyä paikoillanne. Hätätila, tyhjentäkää alueen välittömästi. Pysykää paikoillanne, minä käsken. Lähtikää liikkeelle, pelastautukaa. 10 penni katkaise käytös ja lähde matkaan. Proomuni on irti, mutta Sininokka tukki tien. Osaan hommani, pysykää paikoillanne, älkää hermostuko. Irrottaudu Sininokka, lähdetään pois täältä. En pysty! Vedä kovempaa! Moottorini on jumissa! Hänen moottorinsa on jumissa, lähden auttamaan häntä! Älä ole hölmö, 10 penni, pysy pois sieltä! Hän on oikeassa, pysy pois! Itse hän aiheutti tämän sopan, jätä hänet! Se on liian vaarallista, 10 penniä! Sinä lähde kanssani, Sininokka! Varo 10 penni, tuo alus syttyy tuleen, se voi räjähtää milloin vain! Etkö kuule, minulla on käskyni ja niissä käskitään ottamaan polttoainetta! Kohta sitä ei enää ole lastattavaksi, oi! Mitä minun pitäisi tehdä hänen kanssaan? Homma hänet pois tuolta, emme enää piittaa hänen käskyistään! Voi tämä kapina vie minut heti takaisin, käskyjä pitää totella, käskyt ovat käskyjä! Voi ei, Iso Mikon nosturi irtoaa, se kaatuu! Kaikki pois tieltä, Mikko kaatuu! Pysykää paikoillani, yritän kääntää nosturin sivuttain. Toivottavasti Mikko onnistuu tai hän upottaa meidät kaikki. Iso Mikko! Mikko onnistui. Hän sai nosturin kääntymään sivuttain. Apua! Koska Iso Mikko oli matalassa vedessä, tulipalo eivätkä räjähdys päässyt hänen kimppuunsa. Mikko oli todella taitava, kun pystyi kääntymään sivuttain. Hän todellakin pelasti meidät. Tuli pääsee valloilleen. Palohinajat ovat takulla kuulleet, sirenet ovat täällä minä hetkenä hyvänsä. Kumpa soturi saisi tietää tästä? Tulevat liian myöhään, katsokaa tuota alustaa! Näyttää siltä, että joku juhlisi satamassa. Voi ei, jos siellä olisi ollut juhlat, minut olisi kutsuttu mukaan. Ehkä siellä ei tarvita pitkäkauloja. Mutta onhan se kaula hieno. Hätätila, seuratkaa kaikki, silinteri ja kaikki apu on varmaan tarpeen. Kyllä vaan, silinteri vanhassa satamassa on tulipano. Hinajat eivät voineet muuta kuin avuttomina katsella, kuinka tulipalo ja räjähteet levittivät vaarallisia kemikaaleja satamaan. Emmekö me voi tehdä mitään? Kuten mitä? Pölhö, sinä ainakin teit oman osuutesi, istu vain ja katsele. Mutta tuli leviä, tuli tupro ja koko satama voi lentää ilman. Olet oikeassa, Kymmenpenni. Tulkaa kaikki, tuli leviää! Tuli leviää, pois sieltä äkkiä! Oh. Katsokaa tuonne! Tämä vielä puuttui, bensiini syttyi tuleen! Ja tuo tankki on täynnä! Älä tee sitä! Minun pitää yrittää saada se ulos merelle! Älä tee sitä, pysy paikallasi! Jos se räjähtää, se vie sinut mukanaan! Vaihan veljet, onpas kuuma. Ei mitään mahdollisuutta saada sitä pois. Mitä luulet tekevänsä? En tiedä, mutta yrittäkään hän minun puolestani. Joo, oli aikakin, että tulitte! Tassi vitsikästä! Itse en totisesti halua elää matalalla! Aurinkoinen häpälä hinä alla
kuiskuttaa tuohon rakennukseen vettä. Se räjähtää millä hetkellä hyvänsä. Meidän pitää yrittää estää tulen leviäminen. Vien tämän ulos merelle. Aurinkoinen, yritä pärjätä. Varo noita liekkejä tuolla takana. Kaikkea se tuntuu liian vaaralliselta, se on pommi, jätä se sikseen! Pärjään kyllä! Suu poikki! Aurinkoinen ryhdy hommiin, ohjaa proomuliekkeen väliin ja käännä se sitten ympäri. Jee, kyllä! Tulipalo! Tulipalo! Tulit juuri ajoissa, Soturi. Käytä paloletkosi tuohon proomun ja ylikenttään. Kyllä, heti paikalla, sir. Teen parhaani. Rakennukset ovat tulessa, en pysty estämään sitä! Kuiskuta vain vettä sinne, Aurinkoinen. Estä tulen leviäminen. Estä tulen leviäminen. Soturi, tule pois sieltä, se räjähtää. Pystyn hallitsemaan sen, ole huoleti. Vaude. Ei, se osui minun! Tule takaisin, Soturi, takaisin! Enkä aion huolehtia Märistä. Hän on kallisarvoinen ja hyvä ystävä ystävistään. Kuuluu pitää huolta. Tämä alkaa käydä vaaralliseksi. Tankki on polttavan kuuma. Se alkaa savuta, se painuu pohjaan milloin tahansa. Pitää päästä pois täältä. Se on 10 penni öljyproomipamaatti, minun pitää lähteä! Pysy paikoillasi, Aurinkoinen, sinua tarvitaan täällä! Mutta hän saattaa tarvita apua! Pysy vain paikoillasi! Pysykää paikoillanne kaikki, se painuu pohjaan! Kaikki katsoivat sitä kauhusta jäykkinä. Sininokalle kaikki oli kuin hirveintä painaisunta. Hei, katsokaa missä kunnossa satama on. Ei mitään verrattuna siihen, mitä olisi voinut tapahtua. Elleivät Aurinkoinen ja Saturi olisivat hillinneet tulipaloa sataman kummassakin päässä, se olisi helposti voinut levitä kaupunkiin. Hyvää työtä teiltä kaikki. Hyvänen aika taisi tulla liian myöhään pelastamaan päivän. Mikä vahinko? Kappas vaan, käy yli ymmärrykseni. Silinteri pintettynä eikä ole menossa minnekään. Kymmenpennin olisi pitänyt jo palata. Meidän täytyy osoittaa kunnia rohkealle hinajalle, joka pelasti meidät kaikki. Hei, tunnen tuon viellyksen! Se on 10 penniä! 10 penniä, miten likainen oletkaan? Mitä tapahtui? Juuri kun aloin kääntyä, alus räjähti sirpaleiksi. Vei minut miltään mennessään. Valoni sammuivat, moottorini tuli vettä. En olisi selviytynyt takaisin, mutta miekkavalan ansiosta olen täällä. Olet onnekkain hinaaja näillä main. Ja luultavasti myös rohkein. Minua on ennenkin käytetty kummallisiin tehtäviin, mutta en ole ikinä ennen ollut sataman hinaaja. Tämä kaikki tapahtui, koska lausittiin pari kiukkuista sanaa ja oltiin äkäisiä. Käskyt saattavat olla käskyjä, mutta ne sokaisivat Sininokan käyttämästä tervettä järkeä. Niinpä pienestä sattumasta syntyi suuronnettomuus ja vanha satama raunioitui. Meidän pitäisi kunnioittaa tulta. Kuvitelkaa, mitä Kymmenpennille ja hänen ystävilleen olisi voinut tapahtua, koska Sininokka oli niin ylimielinen.